Moi, mä oon nyt tullut tänne Helsingin lentokentälle. Mun messupäivä alkoi tosi aikaisin. Mä oon herännyt joskus 5. Mulla lähtee lento 7 Ouluun ja sitten lähden sinne Pyhäjoelle suoraan. Nyt tullut tänne messualueelle. Mulla on täällä tämmönen oma tila. Mä oon täällä ihan tavarat levällään ja mä itse asiassa sain tollasen lahjankin yhdestä messupisteestä, tällaisen ihanan taulun. Ja nyt jännätään kohtaan mun esiintyminen. Nyt olisi vuorossa ihastuttavan blokkaaja Marianne Sendenalin vuorokerta sosiaalisesta mediasta ja blokkaamisesta. Ja yritysten myös kannattaisi panostaa siihen omaan YouTube-kanavaan, koska YouTube on Googlen jälkeen itse asiassa toiseksi isoin hakukone. Eli ihmiset hakee paljon myös tietoa YouTubesta nykyään. Ja sitä jaetaan eri somekanavissa, että saadaan mahdollisimman paljon tykkäyksiä ja kommentteja sille postauksille ja sivukatseluita. Et se on myös yksi tärkeä osa sitä blokkaamista. Ja sitten on näitä blogitapahtumia, Marianne piti hienon esittelyn meille somesta, niin nyt me laitetaan se tämmöiseen piinopenkkiin ja kysellään siltä vähän kysymyksiä, että saadaan vähän laajempi kuva. No, onko sulla jotain tiettyä aihealuetta, mistä sä blokkaat ja miksi just niinku tämmöinen aihealue? Mä blokkaan. Se on oikeastaan muuttunut vuosien varrella. Aluksi se oli semmoinen ihan täysin englanninkielinen. Sitten mä oon blogannut suurimmaksi osaksi muodista, että asukuvia ja sellaista niin kuin asuinspiraatiota ja tämmöistä. Ja nyt se on ehkä mennyt sitten enemmän lifestyle-tyyliseksi. Eli siellä on ihan kaikista aihepiireistä. Siellä on ollut treenistä ja ruokajuttuja ja sisustusjuttuja ja kaikkea semmoista muutakin. Että en tiedä, minkä takia mä sitten teen niistä, niin ehkä vaan sen takia, että ne on semmoisia asioita, jotka kiinnostaa mua itseä eniten. Eli me laitetaan Marianne päälle päähän kuulokkeet. Sä voit vaikka itse laittaa ne sinne, asetella hienosti. Sitten me laitetaan parasta musiikkia Spotify-listasta. Okei, laitetaan ristää jo nyt aika hyvin, mä oon kuullut paljon mitään. No niin, toimii haaste. Kahvilassa on hyvää. Kahvilassa on hyvää kinderpiirakkaa. Oliko kinderpiirakkaa? Hienosti. Annetaan aplodit. Viimeinen lause. No niin, nyt on vaikea. Mullin mallin mustikoita poimii pikkuinen mustikka noita. Pori pari mustikoita poimii mustikoita. Okei, aika lähelle meni. Aika meni. Kiitos. Annetaan vielä aplodit Mariannelle. Mukavaa messupäivää. Niin, mä oottelen juplomootinäytöstä, kun esityminen meni jo. Ja sitten mä aloitan varmaan jo lähtemään. On ollut tosi kiva messupäivä. Syysmessujen muotinäytöstä. Tänä vuonna muotinäytös korostaa erityisesti nuorten syyspukeutumista ja tuo esille ajatonta ja klassista tyyliä. Jennillä on yllään kevyesti laskeutuva tummansininen iltapuku. Vyötärää koristaa kaunis trassi yksityiskohta.
Mä en oo ehtinyt kuvata noita kaikkia aktiviteetteja. Täällä on ollut siis vaikka mitä aktiviteetteja ja tommosia. Mutta nyt näette tommosen ympärikiikun, mikä täällä on.